Itsepalveluauto. Tervetuloa itsepalveluautokauppaan. No niin. Aloita painamalla tästä. Itsepalveluautokaupan kassa. Aha, selvä. Aloita painamalla tästä. No niin. Onko sinulla tarjota vaihdossa vanha sähköauto? Joo, on mulla. Onko sähköautosi ostettu kesällä 2022? Kyllä on ostettu kesällä 2022. No. Haluatko kuulla arvion autosi hyvityshinnasta? Joo, kyllä mä voisin ottaa se hyvityshinta-arvio. Ohessa alustava arvio autosi hyvityshinnasta. Jos haluat kuulla rahoitusvaihtoehdoista lisää, paina tästä. No joo, kerropa lisää rahoitusvaihtoehdosta. Jos sinulla ei ole vaihtoehtoja, paina ei vaihtoehtoja näppäintä. Aika paskanakki. Mitäs toi ei vaihtoehtoja näppäintä sitten? Sitten. Kädet ylös!